Katso, kuningas Ramesses, valtiaitten valtias, on tehnyt erinomaisia tekoja Jumal-isälleen Horushaudalle. Tämän vuoren sisään hän rakensi ikuisen talon. Kuin jättiläismäinen kolossi, Egypti hallitsee koko muinaisajan historiaa. Mutta Faaraoiden maa herättää vielä kysymyksiä. Vastaukset voivat hyvinkin löytyä, mutta silloin joudutaan järjestelemään tapahtuma-aikoja uuteen uskoon. Suuri soturikuningas Ramesseskin voi päätyä toiseen historialliseen ympäristöön. Nyt tehdään retki ajassa taaksepäin, ja tällä retkellä monet tutut Raamatun kertomukset saavat lisävaloa. Patriarkkojen, Faaraoiden ja kuninkaiden kätketty maailma avautuu ehkä uudella lailla. What do you think of this? Oh, fabulous. Look at that. The cartouches are right on the front. One pair of size 12s. I think so. Unbelievable. Ramesses. Exactly. Okay. A pair of colossal feet of a statue that used to stand right in front of the temple of Ramses here. They're going in the back. Stretching in the distance there. Isn't it Isn't that fantastic? extraordinary? I don't know where it is. It's somewhere over in this direction. Muinaisina aikoina näiden Niilinsuiston viljapeltojen paikalla oli suuri kaupunki. Well, if you can see anything. Watch out for the scarecrows. Raamatun mukaan sen rakensivat israelilaisorjat. Faaraon voudit patistivat heitä ruoskat viuhuen. Now this looks like the spot. Should be around here. There's a depression in front of us here to the right. Yep. Now there you go. What do you think of that? Wow, look at that. This top half of the statue probably belongs to the feet over there, I would think. Right. It's the same material anyway. Right. Suuren Ramesses toisen monumentteja on kaikkialla Egyptissä, mutta totuus on, etteivät arkeologit ole tavanneet sieltä jälkeäkään Mooseksesta ja Israelin kansasta. Niinpä monet nykypäivän oppineista tuntuvat pitävän vanhan testamentin varhaisimpia tarinoita lähinnä legendoina. Nyt vihdoinkin arkeologiset löydöt saattavat tuoda Mooseksen kirjain myyttiset maailmat päivänvaloon, jopa historiaan. Egypti ja Pyhämaa ovat naapureita. Ne ovat olleet läheisissä tekemisissä aikojen alusta. Kun yhden maan historiasta saa tietää jotain, se luo ehkä valoa myös toisen historiaan. Egyptiä ei ilmeisestikään voi tutkia ottamatta lukuun myös Raamatun historiaa. David Roll, ohjelmasarjan tekijä, oli Egyptissä ensi kertaa ja lapsena ja on palannut sinne yhä uudelleen. Hän tahtoo kokoamansa tiedon pohjalta todistaa, että on olemassa uusi aikajärjestys, kronologia, joka muuttaa monet vallalla olevat käsitykset. Rollin retki menneisyyteen ei ole mikään yksioikoinen pakettimatka. Vuosikausien tutkimukset historiallisilla paikoilla ovat saaneet Rollin vankkumatta uskomaan, että Egyptin historian ajoituksessa on perustavaa laatua oleva virhe. Roll esittää, että Egyptin ajanlaskuun on erehdyksessä lisätty useita vuosisatoja. Ne hämäävät käsityksiä vanhan ajan historian kulusta.
Niinpä vanhan testamentin tapahtumista todisteita etsivät arkeologit löytävät oikeat paikat, mutta sijoittavat ne väärään aikaan. He kun perustavat työnsä voimassa olevalle kronologialle. The big question, I suppose, is what is chronology? Well, it's the measurement of time. One great scholar called it the backbone of history. Now, try and understand what's going on in the past. We have this thing called the birth of Christ. This line here, if you like. Anything forward from that is modern times, Anno Domini. Now, we're in Anno Domini now. We're in the 1990s. We measure our time from the birth of Christ. But the ancients didn't have that because they didn't know Christ was going to get born. They had to work a different system. And in fact, they dated the events in the reigns of the kings by regnal dating, we call it. Just imagine working backwards through time from the birth of Christ, adding together all the reigns of the different kings going back through time until we get to a particular date in a particular king's reign. That's how historians work out the past. The problems arise when some of these stones here, these reigns, these bits of information are actually missing. Then things start to get really complicated. We might have, for instance, overlapping reigns. In that case, the chronological sums could actually be wrong. Ja se taas vaikuttaa pahan kerran kahteen suureen historiaan, Egyptin ja vanhan testamentin. Sekä Faaraoista että Raamatun henkilöhahmoista on runsaasti tietoa, mutta tuskin lainkaan kiinnekohtia, joiden avulla heidät sijoittaisi yhteyteen keskenään. Kun lähdetään perinteisestä Kristuksen syntymäajasta taaksepäin, viimeinen varmaksi määritelty kohta on vuosi 664 ennen ajanlaskun alkua. Tiedetään, että silloin assyrialaiset vyöryivät Egyptiin ja ryöstivät ja hävittivät pyhän Teeben kaupungin. Mutta sitä edeltänyt kolmas välikausi oli sekava. Niilin laaksossa oli useita kuninkaita rinnakkain. Egyptiläisiä kuningasdynastioita oli kokonaista 5. 21. ajoitetaan nykyisen laskutavan mukaan alkaneeksi 1069 ennen Kristusta ja 25. assyrialaisten tuloon vuonna 664. Kairon eteläpuolella on syvälle hiekkaan hautautuneena laaja katakombi. Täällä 1000 vuoden ajan muinaiset egyptiläiset uurastivat louhimassa hautakammioita pyhille apissonneilleen. Kammiot löytyivät viime vuosisadan puolessavälissä, mutta upposivat sitten unohduksiin tuulen tuomaan hiekkaan. Maanalaista hautakompleksia tutkitaan nyt uudelleen. David Rawle ja Apissonien haudat kiehtoivat egyptologiassa heti alusta asti. Hän tahtoi päästä tutkimaan niitä, koska niissä saattoi piillä avain menneen ajan aikajärjestykseen, joka on vaivannut tiedemiehiä jo vuosia, ja Rawle päätyikin sitten hätkähdyttävään lopputulokseen. Jos, Rawle sanoo, jos olen oikeassa, kaivauksista saattaa olla apua koko Egyptin ja vanhan maailman historian uudelleen ajoittamisessa. Egyptin historiaan Rawlen päätelmät vaikuttaisivat ratkaisevasti, mutta Raamatun historiaan tuskin merkittävästi. Let me show you something very interesting here. Something you don't know and nobody knows. Täällä on se todiste, joka sai Rawlen innostumaan. Näissä kammioissa pitäisi olla merkkejä 7 dynastian faaraoista. Mutta yhdestä dynastiasta arkeologit eivät tavanneet merkkiäkään. Ajanlasku ei kerta kaikkiaan täsmää. Jospa sitten tutkisi arkeologista aineistoa uusin silmin. David Rawle tahtoo kaivella 3 silmiin pistävää kummallisuutta, jotka sotkevat nykyistä tutkijoiden käyttämää aikajärjestystä. We're basically talking about rewriting the history of the whole ancient world over a period of several centuries, and it all has to be shown to work before the case can be considered proven or even viable. Obviously there are very intricate
problems and matters here which need a lot of research, a lot of discussion. And if David is encouraging people to look at these in light of his new work in Egypt, then this, I think, is an extremely good thing. This is the way new understandings emerge from people putting up new theories, houses of cards, which can be knocked over. It's very exciting, very adventurous to try and rewrite the history of the ancient world. But when you see a shift of 200 or 300 years, one automatically says, is this even possible? And he's quite right to challenge us and say, have a look. As you look at David's theory, he tries to weave a very, very tight tapestry with a lot of disparate, different threads. And there are going to be scholars that are going to say, as in my case, David, I don't agree with this point, I don't agree with that point. And although we may have some validity in disagreeing with a specific point here and here, unless we can substitute, add another overall pattern that will link all these pieces together in a uniform theory that will replace David's, then David's theory has some validity. Jotta ymmärtäisi, miten tutkijat päätyivät vuosilukuihinsa, on mentävä egyptologian esiaikoihin. Vuonna 1798 Napoleon Bonaparte valloitti Egyptin. Mutta Napoleonia kiinnostivat muutkin saavutukset kuin vain sotilaalliset. Hänen mukanaan tuli matemaatikkoja, tähtitieteilijöitä, piirtäjiä ja kartantekijöitä, ja kaikkien tehtävänä oli ikuistaa Faaraoiden maan ihmeitä. Mutta tiedemiehetkään eivät saaneet selvää eksoottisista hieroglyfeistä, joita egyptiläiset olivat käyttäneet temppeleitteensä ja hautojensa koristeluun. Kunnes nuori ranskalainen tutkijanero teki läpimurtonsa. Jean-François Champollionin uraa uurtava työ hieroglyfien parissa toi hänelle egyptologian isän maineen. This large black stone was found at Rosetta near Alexandria by one of Napoleon's officers in 1799. And it was that cracking of the hieroglyphic code which opened up a window on 3,000 years of history. What Champollion realized was that we had here a royal decree in 3 different scripts. At the top here we have the hieroglyphics, the sacred writing of Egypt. In the middle, this thing the scholars call demotic, a sort of cursive form of hieroglyphics. And at the bottom, the crucial bit, we have ancient Greek. He could read in the Greek that the decree was dedicated to King Ptolemaeus. So if you could read the Greek, it's possible, therefore, to read the hieroglyphics at the top, and that's what he did. He took this name ring here and was able to decipher it as Ptolemies, the Greek king Ptolemy. Once he deciphered the name, from then on, things were easy. Hieroglyfien avaimen löydyttyä tutkijat heittäytyivät kiihkeinä monumentaaliseen työhön. He tahtoivat herättää nuo 2000 vuotta uinuneet kuvat tähän aikaan. Ja sitä työtä he tekevät yhä. Seinät heräsivät eloon, menneisyyden äänet puhuivat. Faaraoiden nimiä, tarinoita sankariteoista ja valtavista valloituksista ja rukouksia jumalille. Ja kirjoitusten joukossa oli myös tärkeitä vihjeitä ajoituksen määrittelemiseksi, sillä suurten tapausten kuvauksissa mainittiin aina kuningas ja hänen hallitusvuotensa. Muinaisen Egyptin historia alkoi avautua rivi riviltä. Loppujen lopuksi hieroglyfejä ei ole vaikea tulkita, kun juonesta pääsee perille. Otetaan vaikka nimi Ramesses. Aloitetaan auringonjumalan Raan merkistä. Hänet on kuvattu haukkana, jonka päätä koristaa auringonkiekko. Seuraava kuva esittää 3 yhteen niputettua ketunnahkaa. Se ääntyy Mes. Ja lopuksi on 2 kangaskääröä. Niistä tulee SS. Ramesses-nimi esiintyi kaikkialla. Mutta hänen hallituskautensa kestikin 67 vuotta,
Ei ihme, että Victorian ajan englantilaiset antoivat hänelle nimen Ramesses Suuri. Pelkästään hänen muistomerkkiensä mahtavuus paljasti monen mielestä itsevaltaisen despootin, joka janosi kuolemattomuutta. Jokainen patsas ja reliefi kertoi tuhansien orjien hiestä ja kyyneleistä. Ja juuri Vanha testamenttihan kertoo erään orjuutetun kansan, Israelin lasten tarinan. According to the Bible, Israelite slaves built a store city in the eastern delta called Ramses. And so Ramesses II automatically became the pharaoh who oppressed the Israelites, the pharaoh of the oppression. This was the first tangible link between Egyptian history and the Bible. Niinpä sitten Faaraoiden ja Raamatun välille kytkettiin tiukka linkki. Mooses, joka johdatti Israelin lapset pois Egyptin maasta, nähtiin Ramesses toisen aikalaisena, ja tämä peruskytkentä hyväksytään edelleen. Kului vajaat 10 vuotta hieroglyfien arvoituksen ratkaisusta, ennen kuin Champollion pääsi ainoalle matkalleen Egyptiin. Egyptissä hän yhdisti 2 asiaa, tavalla, joka Rollin mielestä on hämärtänyt pahasti Egyptin ajanlaskua. When Champollion finally made it to Egypt, he came here to Karnak, to the great war inscription of Shoshenq I, founder of the 22nd dynasty. Now, this is a very complicated wall. I'll go up and show you what it's all about. Faaraot käyttivät temppeleiden ulkoseiniä sotasaavutustensa kuvauksiin. Ne olivat 7 metriä korkeita, alkuaan huikaisevan värikkäitä laajakangasesityksiä. On the left side, we have a large scene of Ammon, the god Ammon, dragging rows of captive prisoners from Palestine towards a smiting scene. And these captive prisoners have the names of cities carved on their chests in name rings. These will represent the cities which they belong to. And we can almost see an itinerary here. It starts on the top right-hand corner, and we read along the row, and then down one more row, and along again, and down again, all the way through the list. These are the cities which Shoshenq I defeated in Palestine. Now they go towards the smiting scene. A group of captives are crouched down in terror, raising their hands, pleading for mercy. The king stands behind them. In fact, the king's figure is missing now. It's a phantom. It used to be carved in plaster, but the plaster's fallen away. Let me strike the pose, though. He's clasping the hair of the prisoners, and in his right hand he has the mace, and the mace comes down to crush in the skulls of the captives. Champollion cottoned onto one particular name ring, this one up here. Now he read that as Judah Hamelkuth, which translates as Judah the Kingdom. And the important thing is that he linked that with the very famous passage in the Old Testament about Pharaoh Shishak attacking the kingdom of Judah and plundering the temple of Jerusalem just 5 years after the death of Solomon. Needless to say, he was delighted with his discovery. He'd found an Egyptian text which confirmed a biblical text. Niin Sisak, Egyptin kuningas, hyökkäsi Jerusalemin kimppuun ja otti Herran temppelin aarteet ja kuninkaan linnan aarteet, otti kaikki tyynni. Hän otti myös kaikki kultakilvet, jotka Salomo oli teettänyt. Tässä saattaisi olla kiinnekohta, kun matkataan ajassa taaksepäin kohtaan, jolloin kuningas Sisakin oletetaan ryövänneen Jerusalemin temppelin ja sen palatsit. Sisak on nyt tunnistettu Shoshenq ensimmäiseksi, 22. dynastian perustajaksi. Raamattuhistorioitsijat ajoittavat tapahtuman vuoteen 925 ennen Kristusta. Tärkeää huomata, Shoshenqin vuosiluku on päätelty Raamatun historiasta, ei Egyptin arkeologisista löydöistä. This basic structure hasn't really changed over the last 100 years. It's been tweaked by a few years here and there, but essentially it's remained unaltered. Now, the more research I do, the more convinced I become that the evidence here in Egypt doesn't fit the established picture. And I'm talking about several centuries here. Let me show you what I mean. Ensimmäinen Roolin väittämistä kummallisuuksista vie meidät Sakkaraan, muinaisen Memphiin vaikuttavaan kuolleiden kaupunkiin,
ei kovinkaan kauas Kairosta. 1851 muuan nuori ranskalainen havaitsi hiekasta Sfinksin läheltä kuningas Zoserin suurta porraspyramidia. Hän alkoi kaivaa, löysi toisenkin ja taas uuden. Löytyi kokonainen majesteettinen Sfinksien reunustama kuja. Auguste Mariette oli ensimmäinen Egyptissä kaivamaan alkanut suuri arkeologi. Vuoden kaivettuaan hän osui valtavan katakombin maanpäällisen oviaukon luo. Hän oli varma, että oli löytänyt kadonneen koko vanhassa maailmassa maineikkaan Serapeumin, sonnien kalmiston. Hän joutui labyrinttiin. Rawlin egyptiläinen kollega tutkii nyt uudelleen viime vuosisadan kaivauksia. Finally get into the vaults themselves. I think it's in February 1852. Mariette astui keskelle suunnatonta sekamelskaa, joka saattoi hänet aluksi epätoivoon. Yes. What did he find? He found a lot of fragments of stele, shawaptis or shabtis, and some other amulets here, and it was full of sand, debris, rubbish. This is all restoration. Yes. Mariette suorastaan kahlasi kivitaulujen kaiken väristen patsaiden, maljakoiden ja sirpaleiden joukossa. Puisten sarkofagien jäänteitä oli eri puolilla. Villeimmissä unelmissakaan hän ei ollut odottanut tällaista määrää hautakammioita ja massiivisia kivisiä sarkofageja. This is a good example of a robbed out sarcophagus, isn't it? Yes, it is. Basalt? Yes, it is made of basalt. Yes. They didn't bother moving the lid off, did they? It's too heavy. They went straight in the middle. Yes. Arkuissa oli ollut aikoinaan muumioita, mutta ei kuninkaiden, vaan sonnien, pyhien apissonnien. Moinaiset egyptiläiset pitivät apista elävänä jumalana. Kun se kuoli, se sai kuninkaalliset hautajaiset. Hautajaisissa papit ja virkamiehet toivat mustalle sonnille kirjoitettuja rukouksia. Ne taas ikuistettiin lahjoituksina saatuihin steeloihin, kivitauluihin, jotka kiinnitettiin hautakammion seinille. Tauluihin kirjoitettiin aina sonnin kuoleman aikaan hallinneen Faaraon nimi. Ajoituksen kannalta ne ovat loistavaa lähdemateriaalia. This is the very last one, isn't it? It's nicely carved. Alkuun näyttää siltä, että tässä olisi yli 1000 vuotta Egyptin historiaa tasaisena jatkumona. Mutta sittenkin. Rawlin epäilykset saavat vain vahvistusta. Mariette toimitti löytönsä Pariisiin, joka on aina Napoleonin ajoista asti ollut yksi egyptologian suurista keskuksista. Tämänkin päivän monumentit heijastelevat vielä Faaraoiden aikoja. Aarteet päätyivät Louvren museoon, missä niiden luettelointi ja tutkimus jatkuu yhä. Serapeumiin johtaneen kadun sfinksit vartioivat nyt Egyptin osaston portaikkoa. Täältä löytyy Rawlin suosikkikin, nuori apismullikka. Mutta tärkeämpiä ovat pyhien sonnien hautajaisiin liittyneet kivitaulut. Now these are the things that really make all the difference. This is real history here, because from this material here, all these hieroglyphs, we can construct a history of the past. Let me give you an example of sorts of things we can do with these apis stelae. Here's a very nice picture of an apis here with the king worshipping the bull. And then we have a year date down here. And it says year 23. And it says the first month of the summer season. And then we have day 15 here. And then we have the cartouche or name ring of the king over here. But the really neat thing we have with these stelae and what makes them so interesting is that there was only ever one bull alive at any one time. So if we have a sequence of these stelae here recording their burials, we have an opportunity to reconstruct the chronology of the past. And it's that reconstruction that gives us the framework for our history. And how far underground are we? About, we can say 20 meters. 20 meters.
Nykykronologian mukaan pyhiä sonneja olisi haudattu 600 vuoden ajan, mutta Mariette ei tavannut todisteita kuin 22 apissonin hautauksesta. Tiedetään, että sonnien keskimääräinen elinikä on 18 vuotta. Nämä eläimet kattavat siis korkeintaan 400 vuoden jakson. Noin 200 vuoden hautaukset jäävät puuttumaan. Mariettin kaivaessa vähäisempiä holveja hän ei tavannut jälkeäkään 21. ja varhaisen 22. dynastian ajan apiksista. Tästä juuri Roll kiinnostui. Mitä Mariette ei löytänyt? Oh, look at this chamber. It's huge. Be careful again. Yhtä ainoaa kivitaulua tai kirjoitusta ei voitu yhdistää noiden dynastioiden faaraoihin. It's collapsing. Just minute. Huge crack here. So this is the chamber that Marriott says has 3 21st dynasty bulls in it, but you can't see anything at the moment. No, I can't because if there is anything, it should be under the debris. Right, here. well look at it. I mean, there's tons of it. And I'm not... Mariette arveli jäljittäneensä tästä kammiosta 3 koskematonta apishautaa, mutta olosuhteet tekivät lähestymisen liian vaaralliseksi. Hänen oli luovuttava yrityksestä. Mutta vaikka ne 3 sonnia olisivatkin olleet olemassa, luvusta jäisi silti puuttumaan vielä 8 sonnia, eli aukkoa on vieläkin 150 vuoden verran. Yhäkö ne odottavat täällä löytäjäänsä, vai eikö niitä koskaan ollutkaan? Niin Roll epäilee. Niiden puuttuminen kertoo sekin jotain. Until we finish the clearing of this place, I can say that I have no evidence about his theory at all. But of course, there is something which is not so good, with something missing here, something unusual here. Absence of evidence is not evidence of absence. Time and again, people say there is no X. X comes out of the ground 20 years later. So we can't say there were no Apis bulls in the 21st, early 22nd dynasty. It's a matter of waiting and seeing. Mutta, jos teorioita saa kehitellä vasta kun viimeinenkin todistuskappale putkahtaa hiekasta, odotuksesta tulee pitkä. Roll on vakaasti sitä mieltä, että apissonnien hautausjaksossa on selittämätön aukko, jopa 200 vuoden kokoinen. 21. dynastian ajoituksen kohdalle hän panee ison kysymysmerkin. Toinen Rollin löytämä kummallisuus vie meidät etelämpään, Kuningasten laaksoon. Viimeisen suuren faaraon Ramesses III kuoltua asiat pääsivät Egyptissä pahaan jamaan. Thebessä oli nälänhätä, laki ja järjestys olivat murentumassa. Työläiset alkoivat ryöstellä rakentamiaan hautoja. Thebessä päätettiin, että jotain oli tehtävä. Kuninkaiden laakson haudat eivät olleet enää turvassa. Toteutettiin huippusalainen projekti. Faaraoiden ruumiit kuljetettiin jyrkkäseinäisen vuorisolan kautta pois. Tämän temppelin läheltä, laakson ulkopuolelta, virkamiehet olivat valinneet ylhäisen pappissuvun haudan, sinne oli jo perhettä haudattuna, ja paikka oli niin luokse pääsemättömissä, että se tuntui ihanteelliselta kuninkaallisten muumioiden kätköpaikalta. Korkeassa kivikkoisessa rinteessä oli syvä rotko. Faaraoiden ruumiit laskettiin luolaan, ja se hauta oli tarkoitettu heidän viimeiseksi leposiakseen. Suunnitelma melkein onnistui. 3000 vuoden ajan muinaisen Egyptin jumalkuninkaat saivat maata siellä kenenkään häiritsemättä.
Siellä he makaisivat vieläkin, elleivät Egyptin haudanryöstäjät olisi niin sinnikkäitä. Nykyisin Kuninkaiden laakson lähikylien asukkaat elävät myymällä turistirihkamaa. Varhempien polvien kyläläiset tienasivat hyvät rahat hautoja ryöstämällä ja myymällä arvokkaat antiikit Victorian ajan matkustavaisille. Ja niin kävi, että paikallinen perhe osui kalliossa olevalle luolalle, murtautui hautaan ja tapasi sen tupaten täynnä kadonneiden faaraoiden muumioita. Onneksi Egyptin viranomaiset saivat muumioista vihiä ja ottivat ne haltuunsa. Ne siirrettiin vikkelästi kuninkaallisesta piilopaikasta Kairon museon suojiin. Tuon sattuman kauppaa tapahtuneen löydön takia voi vieläkin päästä kasvokkain muinaista maailmaa hallinneiden kanssa. Kuningas Seti ensimmäisen esimerkiksi ja hänen soturipoikansa Ramesses toisen. Muumioiden lisäksi voi tarkastella niiden arkkuja ja niiden antamaa informaatiota. Mutta jälleen kerran, ajat eivät täsmää. Now this is the crucial coffin. It belongs to Seti I, the father of Ramesses II. You can see his names here on the coffin. This coffin and the body of the king was placed in the royal cache in the entrance corridor, the low entrance corridor at the very beginning of the shaft. Now we have an inscription on the coffin which tells us when that took place. It was in year 10 of King Siamen. Now King Siamen was a ruler of the middle of the 21st dynasty. Nykyisen laskutavan mukaan arkut vietiin salaiseen hautaan vuonna 968 ennen Kristusta. Silloin hauta sinetöitiin. But there's a problem here. When the curators of the Cairo Museum began to unwrap one particular mummy of a minor official from Karnak, they discovered bandages with dates on, dates of the burial of the person, Jeb-Tari-Fank. Now he was buried in year 11 of Shoshenq I, the founder of the 22nd dynasty. Perinteisessä kronologiassa se olisi vuosi 934 ennen Kristusta, mutta löytöhetken merkintöjen perusteella tämä virkamies Jeb-Tari-Fank oli haudan perällä Seti ensimmäisen arkun takana. Kuinka hänet olisi voitu haudata 34 vuotta sen jälkeen, kun kuninkaallinen kätkö sinetöitiin? Jotkut ovat tosin sitä mieltä, ettei tässä ole mitään epäselvää. What a mess that was. It was a jangle of coffins and things. Things might have been moved. The whole excavation was a complete emergency job. Get that lot out before the locals rob it and ship it down to Cairo at top speed. And that was in the 1880s when technique wasn't what it is today. Well, scholars suggest that the cache was reopened for the burial of this minor official, but I don't think that's possible. Ongelma on siis tämä. Kuningas Setin arkku oli sijoitettu ahtaaseen sisääntulokäytävään suuaukon lähelle. Jeb-Tari-Fankin arkku löytyi syvältä haudan takaosasta. Ahtaassa käytävässä ei ollut tilaa keinotella arkkua ohi Setin leposian. Se tukki käytävän. Kuningas Setin arkun on täytynyt tulla myöhemmin. If you can't move the order of the coffins, then you have to rethink the order of the dynasties. And I've come to the conclusion that dynasties 21 and 22 were actually ruling in Egypt at the same time, but from different capitals. On aina ajateltu, että 21. dynastia hallitsi Egyptiä ennen 22, mutta Roll on sitä mieltä, että ne vallitsivat rinnan. Sillä lailla katoaa yli 100 vuotta nykyisestä kronologiasta. Niinpä varhemmat dynastiat siirtyvät alaspäin täyttämään aukkoa, ja niiden faaraot ja dynastiat on ajoitettava uudelleen. This lies at the heart of the theory that I've been developing. The two dynasties simply overlapped. Now, if that's the case, then the time they actually take up in history has to be radically reduced. Ranskalaiset tiedemiehet ovat tehneet monia egyptologian tärkeimmistä havainnoista. Ranskalainen oli myös arkeologi, joka suoritti kaivauksia muinaisessa Taniksen kaupungissa juuri ennen toista maailmansotaa. Roll lähti tapaamaan professori Jean Yoyottea. Yoyot on Taniksen kaivausten tunnustettu asiantuntija.
Bonjour, Professor. How are you? Nice to see you again. Good morning. Can we sit down and have a chat? Ongelma on se, että 2 Faaraota oli haudattu rinnan, mutta kumpi haudattiin ensin? Your plan is not up to date. Right. Okay. Fair enough. Vastahakoinen Jojot ei suostu puhumaan hautojen sisällöstä. All right, but how can we talk about the interior if we don't have some plan to work from to show the point of logic of the construction? No, but we can work only from documents. Ongelma on siinä, etteivät ranskalaiset ole vielä julkaisseet hautojen arkeologisia kuvauksia. Professori Jojot ei tahdo edes pohtia roolin väitteitä. Uudesta kronologiasta ei synny keskustelua. Well, maybe it's I discuss about the arguments. Yes. No, it's not an argument of and data. you are starting from your conclusion. I don't think so. No, I think I think so. No, because the point of that argument is a reinforcement The of the method original of the argument. new chronology. I am not against the new chronology. Yeah. Okay. But I disagree with systematic attack against the so-called conventional chronology, because that is no matter of convention. It seems to me that there is a sort of hierarchy in this sort of world, Egyptology or scholarship. And if you come and question the precepts, the things that have already been decided yonks ago, then you're challenging, you're being sensational. All I simply want to do is get 1 or 2 answers to 1 or 2 problems that I've observed or raised during the course of my research. And we're in a situation here where I'm not allowed to do that because it's sensational to do so. It's rocking the boat. Roll kutsui professori Bob Bianchin Taniksen kuolleiden kaupunkiin tutkimaan tarkemmin noita paria hautaa. Hän yrittää saada Bianchin huomaamaan, että aikajärjestyksessä on jotain vialla, ja että siihen on vain yksi selitys. Hautojen rakennustavassa ei tunnu olevan järkeä. Nykyisen kronologian mukaan 22. dynastian kuninkaan Osorkonin hauta oikealla olisi rakennettu kuningas Psusenneksen haudan jälkeen. Psusennes on 21. dynastiaa. Mutta jos käy tutkimaan hautojen sijoittelua, näkee, että vasemmalla oleva Psusenneksen hauta leikkaa Osorkonin hautaa oikealla. Hautaa, jota ei siihen aikaan ollut rakennettukaan. I think the anomaly here is perhaps the most telling of all the anomalies I've brought forward so far and you've had a look at. What we've got then is a tomb over here and the one we're sitting on as well. Now, this tomb we're looking at is a 22nd dynasty tomb. It belongs to King Azorkon II. And the one over here is a 21st dynasty tomb and it belongs to King Susenes I. Right, exactly, okay. But just look at it. We've got something really weird here. We've got the straight line of the north face of a tomb runs along here, and then it just takes it suddenly cuts away like that and then comes back again on that side. And this tomb, the 21st dynasty tomb, cuts into the 22nd dynasty Exactly, tomb. exactly. Right, I'll go down this end. If you pale it out to me. I'll give it to you that way and we'll come this way. Okay. Great colour this, isn't it? Yeah, it shows up very nicely. Just put it straight out. Good, you got it. Asiat selvenevät, kun kuningas Osorkonin haudan alkuperäinen muoto tutkitaan. Kuvista näkyy myöhemmin, miten molempiin hautoihin on tehty muutoksia ja miten toinen leikkaa toista. So the edge of Azorkon's tomb, the 22nd dynasty tomb, comes to about here. Right. And you can now see the run of the original north face of the tomb. Exactly. And all of this that we're standing on now was from this tomb that was added when that material was robbed out. That's right. And I think that if we get down to that corner, maybe, David, we might be able to see more evidence of this. Over here? Okay. Because there's stone that's left over. If you come down in this corner, you can see how this has been cut to be a 90-degree angle, like this. Right. And we can follow this cutting all the way down, even to the block that I'm standing on. If we had a brush, you can start to begin to see here, as we just try to move some of this, that we do have this cut. Yep. So this stone was notched, in a sense, to be able to fit it comfortably into this, just like this. So that's, I think, is proof positive that this is a pre-existing structure. Absolutely. Okay. But this is the 22nd dynasty tomb, and this is the 21st dynasty tomb. So therefore, the 21st dynasty king must have died after the 22nd dynasty king. Exactly.
Whoa, it's pretty dark down there. Well, I suppose I'm going first then, am I? I hope so. There we go. Let's see. Get rid of those scorpions for me. Whoa. Right, what we're interested in is this entrance here to the burial chamber. Right. Can you see how it's been cut back to widen it? But then the actual passageway into it is at a different angle. It's not straight, it comes across. Kun oli tehtävä tilaa 2 lisähaudalle, esihuonetta lyhennettiin ja siksi käynti yhteen suurista hautakammioista jouduttiin rakentamaan omituiseen kulmaan. The reason for that is right behind you is the 2 burial chambers that were added on, which cut into the tomb of Azorkon, are right here. Right. So this shows you that the plan, the overall scheme, was modified halfway through to add these 2 burial chambers, right? And they've shortened the width of the antechamber, hence why they've had to modify this particular entrance here. Right. But now we're here. Right. Look at these wonderful reliefs. Reliefs are just unbelievable. I mean, just look at this here. What magnificent scenes. You got Bess there. Yeah, these are rather extraordinary images. People think that the Third Intermediate Period had no artistic creativity, but these are rather extraordinary. Right. There's a very, very toothsome goddess there, and a waiting for crocodile. dinner, by the looks of it. Look at yeah, the 2 exactly, eyes and exactly. Trying to ward off all evil. The vulture goddess. Yes. Exactly. The color was extraordinary. So the big question is, have I been able to convince you that this tomb we're standing on, the 21st dynasty tomb, was built after the 22nd dynasty tomb over there? It's a very, very convincing argument architecturally. But what if that tomb was built earlier and then reused for the burial of Azorkon II? Well, that would be the only possible explanation we have left. But I think we can actually demonstrate that's also not right. Well, Right. there's one other clue, and that's actually inside the tomb. I think this over here? time it's What? your turn to go in My first. turn to go and scare all the Yeah, you can scare ghosts away? all the Okay. ghosts away this Well time. then, watch your head. I'll repay the favor, okay? Okay. And we're looking for that one text. No, it's actually over here, right near the entrance. So we can see it very clearly here. It says, Carpes, that's the mother of Azorkon Exactly. II, there's her little determinative figure, Right. made it for him. That's and right. him is the king, Azorkon II, and it presumably is the tomb. Is the tomb, yes. So I think this confirms that this structure, this tomb structure here, originally belonged to Azorkon. It was built by his mother. That's right. And there's no question then, because of this inscription, that this is not a reused monument from a later date. I think that ices it right there for us. Great. Perinteisen kronologian mukaan 21. dynastian kuningas Psusennes kuoli aikoja ennen 22. dynastian kuningas Osorkonia. Vanhan Taniksen haudat tarjoavat todisteet siitä, että asia oli päinvastoin. 2 dynastiaa hallitsi samaan aikaan. Perinteistä aikajärjestystä on keinotekoisesti venytetty useilla vuosisadoilla. The tombs cannot be in the order in which traditional scholars want them to be established. The tomb of Susenes does actually go on top of the tomb of Azorkon II. And here I think we have a major, major stumbling block. If you then take the third anomaly, which I think is the most compelling, and then step back, and then say, well, maybe there's this anomaly with the royal cache, and maybe there's this anomaly with the bulls, I think David makes a case for challenging received wisdom about how we're viewing these other areas chronologically. And I think that's very, very important. He's raised the question, and at least in terms of the Tanis burials, has successfully refuted, I think, conventional wisdom. Tässä historiallisessa salapoliisitarinassa tarkastelimme 3 kummaa tapausta. Oli puuttuvien sonnien tapaus, väärässä paikassa olevan arkun tapaus ja väärin ajoitetun haudan tapaus. Toistaiseksi todistusaineisto osoittaisi, että perinteistä kronologiaa tulisi supistaa suunnilleen 150 vuodella, mutta ei tämä tähän lopu. David Rollin aiheena on myös se, miten käyttää raamattua apuna Egyptin historian ajoituksessa. Olemme palanneet paikkaan, missä suuri tutkija Champollion yhdisti ensi kerran Egyptin historian ja raamatun.
Champollionhan yhdisti Shoshenq ensimmäisen Raamatun kuningas Sisakkiin, joka ryösti Jerusalemin temppelin. Jos tällä kertaa vilkaistaan hieman kriittisemmin seinää, johon Shoshenq hakkautti sotaretkinsä, havaitaankin ehkä, että Raamatun ja egyptiläisten tekstien yhtäläisyydet nielaistiin turhan auliisti. Löytyy nimittäin merkitseviä eroja. Some scholars are now beginning to question this identification between Pharaoh Shoshenq and the biblical Shishak. For starters, Champollion's Judah Hamalkuth, Judah the kingdom, is not Judah Hamalkuth at all, this name ring over there. It's actually Yad Hamelech, which means hand of the king, and it represents a monument like a stela which is erected somewhere up in the countryside. Now, moreover, the city of Jerusalem is also entirely missing from the list. It should be up there in the second row. It's perfectly preserved, but the city is missing. Jerusalem does not appear in Shoshenq I's campaign list. The whole thrust of the campaign is in totally the wrong area. Raamatun Sisakhan oli sotaretkellä Juudaa vastaan ja pääsi Jerusalemiin. Shoshenq sitä vastoin kiersi Juudan kuningaskunnan ja soti pohjoisessa Israelia vastaan. Sotaretket ovat keskenään ristiriidassa. Roll vei Biancin takaisin muurille ihmettelemään. Jerusalem's not mentioned here, neither of the treasures, and in the Egyptian perspective, Right. if you go into a city and you plunder it of its treasures, it gets listed. I think that the basic problem here is we're looking at two texts that scholars have attempted in the past to find nice interfaces between the two. Right. And the interpretation is to either force this Egyptian text to fit the Old Testament or to force the Old Testament to fit the Egyptian text. Yeah. So we need to be able to come to grips with the fact that we're really trying to compare apples and oranges in this particular instance. Okay, but one apple says that Jerusalem was taken over and the gold was taken out of the temple. Exactly. And the orange says that they didn't go anywhere near Jerusalem. Exactly. All right. I think. So I mean, we're comparing two things with two different sources which don't seem to correspond. On that basis, can we actually use it as a key anchor point in Egyptian chronology? No, I think that the point that you're making is that foundation synchronism that everybody was so smug about accepting is eroded away. That is a foundation stone that has been part and parcel of Egyptology for almost 150 years, maybe more. A person was allowed to participate. If one challenges that, then one is really taking out a major, major building block, and the chronological links between Egypt and the Old Testament really come crashing down. Raamatun ja Egyptin aikajärjestyksen yhdistävä linkki on sitonut ja vääristänyt käsityksiämme. Jos yhteyden saisi murrettua, saattaisi avautua aivan uudenlaisia vaihtoehtoja. I've taken you through some pretty complicated material so far. But what I hope I've done is demonstrate to you that it's very dangerous to use the Bible to date Egyptian history. Now what I want to do is to construct a framework for Egyptian history quite independent of any external sources, using only the Egyptian archaeological evidence. And ironically, it's this alternative approach which produces some amazing new links between the pharaohs and some of the best-known characters in the Old Testament. Seuraavassa osassa Roll esittelee uutta kronologiaansa, jonka uskoo istuvan arkeologisten löytöjen kanssa yhteen. Kun muinaisen Egyptin faaraot ovat saaneet uuden aikajärjestyksen, seuraamme häntä jäljittämään legendaarista Salomon kuningaskuntaa.